Maailmamme hukkuu tavaraan. Materian ympärillä pyörivä yhteiskuntamme tuottaa sitä koko ajan lisää ja vanhan tavaran hyödyntäminen on jo lähes unohtunut taito. Vanhaa voitaisiin usein hyödyntää jossain muualla tai jossakin muussa käytössä. Maailmassamme on myös valtava määrä niin sanottuja nukkuvia kierrättäjiä, jotka eivät vielä ole oivaltaneet, että kierrätys on juuri se oikea vaihtoehto hankkiutua eroon tarpeettomasta tavarasta. Periaatteellisella tasolla valtaosa ihmisistä kyllä haluaa kierrättää, matkalla on vain muutamia esteitä ja hidasteita. Niin, halu ja tahto siis kyllä löytyvät, mutta konstit ovat vajavaiset. Tai oikeastaan olivat. Kierrätysverkko Oy on yhteiskunnallinen yritys, joka haluaa ratkaista tämän ongelman läpinäkyvällä ja hyvää tekevällä tavalla. Se tuo älyn kierrätykseen. Kierrätysverkko on luonut 3 maanlaajuiselle kierrätykselle tärkeää asiaa. Ensiksikin se on kehittänyt ainutlaatuisen tavan tavaran helpolle kuvaamiselle, rekisteröinnille ja verkkoon syöttämiselle. Toiseksi, näin järkevä järjestelmä vaatii jatkokseen tehokkaan logistiikan, jolla tavara siirtyy tarvitsijan käsiin helposti, edullisesti ja ekologisesti. Ja kolmanneksi, kierrätysverkko pitää myös huolen siitä, että kuluttajat tulevat tietoisiksi tästä uudesta palvelukokonaisuudesta viestimällä siitä tehokkaasti ja kattavasti. Nämä 3 elementtiä mahdollistavat todellisen muutoksen tavaroiden kiertoon. Juupajoella tarpeettomaksi jäänyt käyttökelpoinen tavara löytää tiensä helposti Sipooseen ja toinen tavara Sipoosta Joensuuhun. Näin jätevuoren kasvua hidastetaan älykkäimmällä mahdollisella tavalla. Välttämällä jätteen syntymistä, sitähän lakikin edellyttää. Miten tämä sitten käytännössä tehdään? Kierrätyskeskuksessa oleva kuvausjärjestelmä antaa mahdollisuuden tehokkaaseen tavaran dokumentointiin ja verkkoon syöttämiseen. Kun kuvattava kohde on alustalla ja painetaan nappia, syntyy tavarasta optimoitu ja laadukas kuva verkkopalveluita varten. Kuvaan voidaan helposti yhdistää kaikki haluttu tieto, hinnoittelua myöten. Kierrätyksen työn kuvat muuttuvat samalla entistä mielenkiintoisemmiksi. Viivakoodit pitävät huolen varaston seurannasta ja prosessien helppoudesta. Koko järjestelmä mahdollistaa helpon hinnoittelun ja läpinäkyvän tavaran kierron seurannan. Kun tavaran tarvitsija on löytänyt omansa, voi hän valita toimitustavaksi ekologisen ja kiireettömän optimoidun ryhmäkuljetuksen tai nopeamman pikatoimituksen. Kumpikin erittäin kustannustehokkaita vaihtoehtoja. Tämä kierrättämisen uusi malli pitää tietenkin saada kaikkien tietoisuuteen, joten kerromme siitä niin paikallisesti kuin valtakunnallisestikin. Pidämme samalla huolen siitä, että myös päättäjät ovat tietoisia tästä kaikkein tehokkaimmin jätteen syntyä ehkäisevästä vaihtoehdosta. Se on älykäs paitsi meille kuluttajille, myös koko kansantaloudelle ja ympäristölle. Kierrätysverkko yhdistää hyvälaatuisen käytetyn tavaran ja sen tarvitsijan. Se tekee kierrättämisestä halutun ja arvostetun vaihtoehdon. Se yhdistää paikalliset kierrätyskeskukset valtakunnallisiksi kokonaisuudeksi ja luo valtaisat markkinat tarpeettomaksi jääneelle tavaralle. Kierrättämisestä tulee maan tapa. Kierrätysverkko tuo älyn kierrätykseen. Läpinäkyvästi ja vastuullisesti.